Ton takia mä lähden lämmittää saunaa. Menkää sinne vittu perään. Pidä! Ranen perään! Mennä työntää. Ranella on No kumisaappa. nyt on se vahva mies. No, nyt tää on helppoa, kun tuli kaveri. Hei hei! Eikä oo pelkkä vetäjä. Vittu Timpalla on kyllä liian isot liivit. Niin munkin Ihan mielestä. sama vittu pitää näitä vai? No, työnnä jo. Puh, Timppa. Tää on vittu semmonen satana. Kiukalo, kaukalo. Lähteekö se jo meidän moottoriin? Tästä tulee ne kuuluisat viimeiset kuvat. Joo. Älä Timo sen keulaa jää. Sä näet, että tää homma Iron Maiden. satana. Iron Maiden. Heavy meininki. Timo, sulla on hirveen perse. Mun mielestä oli liian isot liivit. Koot se vittu kaatuu toi. Tuo vittu koko kiulusa. Hei mä nähdään tuo. Nähdään alajuoksulla. Hei Afrika Korps, hei. Sulla on liian isot munat. Tää on tänään YouTubessa muuten tää video. Muuten airotti siellä vedessä vittu. Hei, sulla on keulapotkuri! Ihan otetaan vittu tästä ei hyvää seuraa. Ei nyt tää saa. Koneen Lautturit perkele! Rane on hana! Nähdään Graveyardilla! Vittu. Koko toi koto haukkaa, keula haukkaa tota mitä vettä. Vittu se on muuten tosi lähellä, 10 senttiä enää saa. Ei jumala. Onneksi se meni noin lähellä.